No niin, moikka vaan kaikille, se on Tomppa täällä ja tänään me pelataan SGtä Aren kanssa. Hellurei. Hellurei. Lellu hei, hellurei rei. Joku uusi mappi ja serveri on Bad Lion, IP löytyy deskistä. Ja kuspa onkin lamu. Makki on juokse karkuun. Joo niin juoksi vaikka Juokse karkuun! tässä on niin monta chestiä, mutta toivoa haluaa tappaa mut. Joo. Nää on näitä spam-killereitä. Killi. Sillä jäi avaamaan chestiä, mä pääsin karkuun. Joo hyvä. Tuu sinne mihin sovittiinkin. Joo, mä saan kivimiekon, niin mä pistelen sen nopin. On meikäläis puumieka. Nyt se tulee, oi ei. Tuu spawnille. Mä kuolin. Et kuollu. Joku nopo näyttää mulle tiimiä, en tiimaa sunkaan. Piti... Onks sä jossain talossa? Ei. Joo, ei ollut sitten tuolla paikassa. Come on, toi ei jaksa jahata. Tappo. Tuu spawnille, niin mä pistellään. Joo, mutta tää kiertää vähän. Koita päästä tietenkin. Se jäi taas. Jo, nyt se lopetti mun jahtaamisen. Tuu vaan spawnille siltikin. Joo. Mä näen lisää tyyppejä. Joo, meikä mennään sua täällä. With my change as plan. Ja täällä on joku tyyppi. Mä oon tällä toisella puolella. Elää kuole. No, tämmöiselle kukaan kuule droppas asseensa pois. Eikö ei dropannutkaan? Joo, mä Joo, voitin. nice. Ja sä sait sen tapoon yllättäen. Niin. Haluatko sä kamaa? Et sä tarvi. En mä tarvii ruokaa. Luokaa. Ei. Hei, täällä on tyyppi. Ja täällä on joku toinen tyyppi. Haluatko tulla? Ui. Ui saakeli, mulla pitää flop. Vettiinkö Eable? Ja mä taas voitin. Jätkä oikeasti! Oikea jätkästi. Mulla on mulle kamaa, ota siitä. Eikö Ruoka. ota oikeastaan paremmat? ruokaa ja kenkiä, please? Ai, tuolla kun tyyppi. Nyt mulla ei lovit. Haluatko sä sitä ruokaa? Joo, mulla ei edes regena ja se tulee. Ei tuu, meni spawnille. Spawnina. Anna lisää sulla vielä sitten. Joo, Saat. annan. Mä heittän tuohon vähän roskaa. Tarvitsetko sä kivimiekka? Joo, voi ottaa. Älä heitä sitä siihen läjää. En. Tuossa. Mä en heittänyt sitä siellä. Et niin, mutta siinä oli onki. Mihin se onki meni? Tossa. Nyt ootapa vähän droppaa nää. Tehdäänkö muuten tuo Iron lapio? Onks sulla ironi? No. Mullakin. Älä. Mä yksinä sinne. Mennään tekemään se Iron Mekka spawnan, että tulee vähän tyyppejäkin. Joo, täällä on tiimi full Ironers melkein, kato. Joo, ihan hyvä päästä mukavasti selkään tuukkona. Joo, mä oon tässä. Ei me päästä näitä selkään ihan mukavasti. Ui sori, tottunut siihen, että tiimäskee. Ette voi lyödä miten Timäske. sattuu. Joo, boostaa vaan. Se sytytti mut Hyppää vettä. Joo, mä käyn vedessä. Mä en No, viitti pysähty jää syömään. povittamaan. Älä jääkkä. Ei siinä ole mitään järkeä. Nyt toinen pysähti syömään, Venä mä syön. Veti kaapule. Joo. Joo, mä huomaan. Mä en oo ihan perässä. Varat tuo toinen lähti fighttaamaan. Joo. Sytytti tulleen mut. Nyt on jo lovi. Joo, nyt meikä kuoli puol HP! Mä juokse. Mulla on 2 Joo, niin tekis mielikin. Mulla ei regenaa. Mulla on 1 HP ja mulla ei regenaa. Mulla ei regena, mulla ei ruoka. Ja koittaa bovitta. Okay. Pitää väistellä niitä arveita. Joo, ne jäi vähän. Se koittaa bovittaa mua. Upea vaiste.
Meikällä sai regenin päälle. Lisäty. Tuu spawnille. En pääse. Johtaaks mua vielä? Joo. Joo, Ei, johtaa. joku toinen etkä vielä. Mulla on 2,5 HP ja mulla on regena. Ota, Siinä oli maassa 2 keksiä. Mä en saa Mulla on ihan... 3 ja mulla on kyllä leipä. Iron Ruper. No elää nyt jää, kun se ei auta mitään. Ei jahta enää, ei jahta. Hyvä. Pikkusen kävi lovit siinä. Sama annan sitä ruokaa. Jotain muuta. Se tulee. Ihan... Mene shifti. No, se näki jo, mut Joo, jos se meni. tulee. Juostaan, koska muu en pysty näillä tapailemaan. Joo, vedäkö mun vähän? En hakkaa. Se on yksin. Mä voisin koittaa pistellä se. Ja mulla on vähän HP. Koitanko povata? Mä povastin. koita. Se lähti pois, elä mene. Joo. Menen, tietenkin mä menen. Tuu vaan perässä. Ei varu, älä mene eteen. Onks sulla kuinka lovit? Puolet, koita puusta. Sä saat puustaa tuolla. Ai sain. Eikö saat? Et vissiin. Vetoskaapalle, kuoli. Timantti. 2 timanttia. 2 timanttia ja 4 ironia. Joo, nais heitä 2 ironia mulle, mä teen sulla stikin. 2 stikkiä. Mulla on jo stikke. Joo, sitä ruokaa. Joo, nyt sä saat sitä ruokaa. Ota siitä. Nais tää varmaan riittää loppumatsi. Noniin, lähetätkö? Lähettää sinne keskelle. Tuo oli hyvä. Miksi ei tehnyt timanttimeekkaa? Sillä ei vissiin ollut keppejä. Saattoi olla. Nyt mulla ainakin regenaa vihdoin ja viimein. Mä voin tehdä sullekin se Iron Mieka. Mä teen itelle vaan. Kun mä oon nyt tässä craftillakin. No. Joo, mulla ei oo Iron miekka. Mä jo säikäin. Hei, onko sulla mulle parempaa chestplatea tai kenkiä? Ai sulle? Niin, ei varmaan. Ei mulla itellekään kovinkaan hyvä suomat. Joo. No nyt karkoon! Ne full iron tiimi tulee. Joo, lähetään pois. Nyt vaihtota. Ei, ota takas, päkki. Mä laittoin regenit päälle. Joo, lanko bova. Ai! Are! Come on. Niinku hyvä ei tarvi olla. Oi! No, se en ollut minä tällä. Mä vetäisin kaapulle. Juokse. Mä vetäisin kaapulle nyt fightata. Ai joo. Ai niillä on timanttimiekka, nyt ei fightata. Mä vaihtaa. Et fighttaa siellä. Ei, älä kuole. Mä oon sun perässä. Äijä. Ja silti jahtaa. Mä koitan heittää ongemu yli sille, että se osuu siihen jätkään. Joo. Osuu melkein. Juu. Jos sä pääsit mun eelle, niin mä voisin koittaa sytyttää niitä tulle. Mä oon vähän sun perässä. Elää nyt hakkaa niitä lehtiä sinne. Mulla on täydet. Entä sulla? Olisiko pitänyt mennä tuonne ylöspäin? Ai. Mulla on hei täydet. Jääkö laittaa? Nyt ei koska. Me kattaa timanttipiekka jätkää, koska mulla oli Mä itselläkin otan tän toisen jätkä. Mä saatan kuolla. Mä saan. Se toinen lähti karkuun. Toinen kuoli! Toinen kuoli. Joo! Rekt! Anna se timumiekka tänne. Missä se on? Ota se. Oota, mä laitan se tälle chestiin. Ota se sieltä chestistä. Nyt. Mulle jäi 2,5 HP. Onko sulla mulle iron pöksy? On. Ota siitä nopea. Hui, tuo meni. Hei, nyt. Me ollaan. Ja kato, mikä on. Mulla ei oo ihan fullit HP, mutta toi oli hyvä. No, toi oli oikeesti hyvä. No hei, meillä on full ironit. Ai, täällä on vielä toinenkin, Joo, venaa mua, mä itse regenaan vielä. Mäkin. Siis meillä on full iron ja timumiekka. No, ai, kun toipa vaan. Missä pääs osuu? Osuu. Varo, toinen tulee. Mennäänkö päälle? Oota, ei, mulla ei oo täydet. Mulla ei edes regenaa. Mm. Nyt mulla on regeni päällä. Regenit päällä yhtäkkiä.
Joo, mäkin syön noilta. Se on Joo. tuossa se jätkä. Ei. Ai se toinen jätkä bovaa. No. Paljonko sillä on noita arveita? Mulla on 4 HP. Mä tappoin sen toisen. Mä en oo siellä. OK. Auto. 2 HP, 2 HP. Joo, kuoli, meikä tappaa. Mulla on 15 ironia. Oisko nyt niinku full iron matsi? Joo, full iron matsia. Otetaanko iron miekalla? Joo, otetaan vaan. Joo, mä heitän sulle iron miekana. Saa käyttää onkea, ei bovia. OK. Oota, mä aloin jo vielä täytä. 29 keksiä. Siis. Tästä tulee nyt jännä. Jep. Are vastaan Tomppa. Paljonko sulla on nyt Mulla puuttuu 3. OK. Onko sulla gabler? Ei. OK, pitää siis venailla. Jos nyt alkaa ottaa sitä damagea, niin... Sitten vaan vedetään. Niin, joo voi. Hitto, mä sun keksin. Vielä 1 HP. Ai sulla. Milloin Noniin, se? aloitetaan nyt. Oi, mulla ei oo full HP vielä. Venä, ihan sekka. No niin, mulla puuttuu puoli, voi aloittaa. No niin, tee nyt. Ei bovi. Joo. Joo, nyt jätkä pistelee vähän. Joo! GG! Se oli tämmönen matsi tällä kertaa. Muistathan tykätä, tilata ja kommentoida. Se olisi meidän puolesta sitten moro. Mä saan alussa pientä hittiä, mutta sitten